se video tunnin miten tänne äänen niin kuin myykin. Puhumista, kun tämä jatkui näin ja ei tule enää musiikkia ja joo, tänne ei kuulajan kommentaarivideo olla, vaan se, että mä testaan uutta gadgetia, minkä sain Leonille ja mulla vähän nää musiikkia sit meni vähän huonosti, mutta anyway, tämmönen video tällä kertaa. Toivottavasti ne, jotka eivät katsoa, niin nautti tästä ja joo, en ole tämmöistä ikinä tehnyt aiemmin, mutta anyway, tää alkaa loppupuolella, se olisi mun osalta, moi, moi ja sitten päästään outron pariin, hei, hei ja moi, moi, a ja boom, yeah.